Ciao, meikäläinen tosiaan, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaillaan tosiaan vähän Hunger Gamesia mobiileissa. Ja me pelaillaan yksin US-servereillä. Pelataan näkö mobissa Fallout, ja me voitais lähteä, no vaikka tosta tonne päin, en tiedä. Vois läpällä. Nää näyttää ihan normaalilta asetukset, joten pelaillaan vaan. Mun FPS näyttää semmoista 21. Vain FPS-jutut, vain Plexissä. Vain etsämisen PvP:n FPS-jutut. XD, LSD. Eli XD, eli mun sipsidippi. Onks mä Ghost Teams? On. Ota siitä, poika. Sä et ota sitä. Mä menen tänne. Koska jolo. Pistelty. Aha, mun tiimiläinen vielä kaiken. Hei tänne. Vitsi, nice. Äijä. Voiko se niinku lähteä pois, koska mä en oikein tykkää susta? Niinku, get the fuck out of here. Mä pelaan näköjään siis team modessa, mä unohin itse asiassa itse, mutta sit mä olin silleen, että niinku, joo, mä pelaan team modessa. Sit mä vastaajusin se silleen, ei vittu, miksi mä pelaan tiimiä? Mutta mä pelaan tosissaan tiimiä, koska mä haluan kuolla äkkiä. Ja ei oikein ollut soolospelaaja tai EU:ssa kovin paljon pelaajia muutenkaan, niin sitten mä olin silleen, katso kelloa, ja miksiköhän EU:ssa ei ole pelaajia, kello on 15.03, kun mä rupesin katsoa sitä kelloa siinä yhdessä vaiheessa. Rupesin katsoa sitä kelloa, joo. Eli katsoin sitä kelloa siinä yhdessä vaiheessa, mä katsoin itten, okei, okay, en mä katson itten. Mä ajattelin silleen, että niinku, mitä vittua, miksi mä kuvaan näin aikasi. Mutta, eli tosissaan, mä oon lähdössä ulos oikeisiin ulkoihin. Ihan oikeisiin ulkoihin. XD Mega LOL. XD eli musiksi dip. IIT Komo PVP. Sharpness. Poveri. Sosi. Soosi. Soosi. Where is everybody? Mulla on tosissaan Brawler kitti. Eli se tekee näin. Box. Tuo mun tiimiläinen nyt tykkää seuraamaan. Like, get the fuck out of here. Bless. Niinku, mä en tarvii sua, sä et tarvii mua, kuole pois. Sä tarvit mua, mä en tarvii sua pois. Hei täällä. Tuolpä. Tuu vaan itseasiassa. Mennään vähän myllyyn. Ja voit kuolla siinä samalla, mutta mun pitää selviytyä elossa. Vitsi mä oon ilkeä ihminen. Yeah, voit auttaa. Se just häkkäs toi jätkä. Otas tosta chestplate, sä ansaitsit. Mä ois pärjännyt yksi. Kys. Jätkä ois yhkynyt kaikki hyvät kamat. Sitten se on silleen, ei nainen sille haista. Sanoin minä, meillä on yhtä hyvät kamat tyyli. Justeri, no. Eiku mo. Ah, lol. Luin väärin, XT. 336. Mä oletan, että se on tuolla. En ees tiiä miks. Älkää please huuta, kun mun FPS. 336, eli 336. Täällä päin. 3. Se on tuolla. Niinku tästä vähän eteenpäin tonne päin. Se oli. Eikö se on tonne päin vähän? Onhan päin F4-stu. Toivottavasti ei tehnyt mitään. Ei varmaan. Ah, oli vähän liian sivus. XD. Okei. Okei. Vähän chiikalle silleen, että mua ei tulla backstabbaa maa tänne. Jätkä laittaa kakun. Ota kuule Iron miekka, sä oot ansainnut sen. Ota toike. Hei, meidän takaa tulee ihminen. Mun on pakko enchanttääkki.
Missä on? Tää varmasti oli tässä. Ah, mun tiimilänikin on vielä alussa. Missä se on? Se oli ihan varmasti jossain tässä. Tuolla. Onks tää keltas tiimissä? Ei, kun tää on budes tiimissä. Ah, cool. Okei. Okay. Se oli sellainen peli. Kiitos, häkkeri. Kiitos. Voisitko niinkun... Thanks. Video evidence, jos joku haluaa reporttaa, niin ottaa tämän video ja laittaa sen Mindplexille. Ei mulla muuta. Kaksi häkkeriä tässä pelissä. Toinen me pisteltiin ja toinen nyt oli vähän OP. OPempi, koska me vedettiin yksitellen sinne. Ja ei mulla muuta. Meillä oli joku huonot kamat. Se olisi seuraava videosta kuitenkin. Vaan, ciao.